Tervetuloa mukaan tähän vuoden viimeiseen syväluotavaan keskusteluun. Juuri tällaisena hetkinä, kun yksi luku sulkeutuu ja toinen on alkamassa, niin moni meistä pysähtyy miettimään tulevaisuutta. Tehdään lupauksia, asetetaan tavoitteita, mutta kuvittelepa, että yrität tehdä tätä koko organisaation voimin ja vielä maailmassa, joka tuntuu kiihtyvällä vauhdilla muuttuvan yhä myrskyisemmäksi. Kaikki on epävarmaa ja jatkuvassa liikkeessä. Se perinteinen 5 vuoden strategiasuunnitelma tuntuu tässä tilanteessa vähän vanhanaikaiselta, eikö vain? Vähän kuin yrittäisi navigoida myrskyssä vanhalla paperikartalla. Ja sun lähteiden pohjalta nousee todella voimakas vastakysymys. Entäs jos organisaation tehtävä ei olekaan ennustaa tulevaisuutta, vaan aktiivisesti tehdä sitä? Tänään me pureudutaan juuri tähän ajatukseen, käydään lähteisesi avulla läpi, miten yritykset voi siirtyä reagoimisesta tulevaisuuden rakentamiseen. Ja selvitetään, miten meidän käsitys tulevaisuudesta on ylipäätään syntynyt, mitä ennakointi tarkoittaa käytännössä ja millaisilla yllättävänkin luovilla työkaluilla tätä työtä tehdään. Aloitetaan ehkä vähän yllättävästä paikasta, eli historiasta. Yksi sun lähteettä nimittäin väittää, että koko tämä ajatus tulevaisuuden suunnittelusta on itse asiassa aika moderni keksintö. Emme ole aina ajatelleet näin. Aivan oikein, ja tämä on todella olennainen pohja kaikelle. Jos me ei ymmärretä, miten nykyinen ajattelumallimme on syntynyt, me ei voida myöskään ymmärtää sen rajoja. Yksi lähteistäsi, Wenzel ja kumppanit, jäsentää tätä kehitystä tosi hyvin. Esimodernina aikana, siis käytännössä aina 1700-luvulle asti, tulevaisuus nähtiin ennalta määrättynä. Se oli Jumalan tai kohtalon käsissä. Siihen ei voinut, eikä oikeastaan edes ollut tarkoitus vaikuttaa. Eli siis tuhansien vuosien ajan ihmiset vain hyväksyivät kohtalonsa. Ei ollut mitään 5-vuotissuunnitelmia Rooman valtakunnassa tai kvartaalitavoitteita keskiajan killoilla. Se tuntuu meistä nyt niin vieraalta. Juuri niin. Elämän kiertokulku oli niin vakaa, että tulevaisuus oli pitkälti eilisen toistoa. Mutta sitten tapahtui valtava henkinen mullistus valistuksen myötä. Varhaismodernina aikana tulevaisuus ikään kuin löydettiin. Siitä tuli jotain avointa, niin kuin tyhjä kangas, jolle ihmiskunta saattoi itse maalata edistyksen ja omien tavoitteidensa kuvia. Syntyi ajatus tehtävässä olevasta tulevaisuudesta. Okei. Ja tästä ajatuksesta sitten varmaan versoo se, mitä me pidetään ehkä tänä päivänä normaalina suunnitteluna. Se, että tulevaisuus on ongelma, joka voidaan ratkaista datalla ja oikeilla prosesseilla. Täsmälleen. Järjestäytyneen modernin aikana 1800-luvun lopulta eteenpäin tulevaisuudesta tuli tieteellistämisen ja insinöörimäisen suunnittelun kohde. Epävarmuus pyrittiin kesyttämään ja muuttamaan hallittaviksi riskeiksi. Tilastotiede, ennusteet, todennäköisyyslaskenta. Syntyi sellainen illuusio, että tulevaisuus on hallittavissa ja ennustettavissa, kunhan meillä on vain tarpeeksi tietoa ja laskentatehoa. Illuusio on varmaan se oikea sana. Viime vuosikymmenethän on tuntuneet sarjalta tapahtumia, joita kukaan ei osannut ennustaa. Finanssikriiseistä pandemioihin. Tämä varmuuden tunne on tainnut karistaa aika totaalisesti. Juuri näin. Ja se vie meitä nykyhetkeen, myöhäismoderniin aikaan, jossa tämä varmuuden tunne on murentunut. Tulevaisuus löydetään uudelleen, mutta tällä kertaa se nähdään pohjimmiltaan tuntemattomana ja arvaamattomana. Vanhat mallit ei enää toimi, ja organisaatiot joutuu myöntämään, että ne eivät voi ennustaa tulevaisuutta. Ja se on sekä pelottavaa että samalla vapauttavaa. Okei. Tämä historiallinen kaari selittää kyllä paljon nykyisestä ahdistuksesta. Jos ennustaminen ei enää onnistu, niin mikä on se vaihtoehto? Annetaanko vaan periksi ja ajelehditaan? Ei suinkaan, vaan vaihtoehto on siirtää koko ajattelun painopistettä. Se on kyvykkyys, jota lähteessäsi kutsutaan yritysten ennakoinniksi, eli corporate foresight. Yksi keskeinen lähde, Fergnanin artikkeli, tiivistää tämän loistavasti. Kyse ei yhden oikean tulevaisuuden ennustamisesta, vaan useiden mahdollisten tulevaisuuksien systemaattisesta tutkimisesta ja yhden toivottavan tulevaisuuden aktiivisesta rakentamisesta. Hetkinen. Corporate foresight. Se kuulostaa hienolta termiltä, mutta eikö se ole vaan uusi nimi strategiselle suunnittelulle?
Eikä kaikki yritykset yritä katsoa tulevaisuuteen ja tehdä suunnitelmia. Se on yleinen harhaluulo, mutta erot on ihan perustavanlaatuisia. Ensimmäinen ja ilmeisin on aikajänne. Perinteinen strategia katsoo ehkä 2 tai 3 vuotta eteenpäin, parhaimmillaan 5. Ennakointi katsoo tyypillisesti 5–50 vuoteen. Hän on huolissaan seuraavasta kvartaalista. Miten kukaan voi perustella resurssien käyttöä johonkin, mikä saattaa tapahtua vuonna 2075? Se on hyvä kysymys. Ja se johtuu siitä, että tavoite ei olekaan osua oikeaan ennusteella vuodelle 2075. Tavoite on rakentaa organisaatiosta niin joustava, oppiva ja valmistautunut, että se pärjää riippumatta siitä, millaiseksi se vuosi 2075 osoittautuu. Toinen ero on luonne. Strategia on usein kvantitatiivista, lineaarista. Se olettaa, että tulevaisuus on jatkumoa nykyisyydelle. Ennakointi taas on laadullista. Se korostaa, miten tulevaisuudet voi erota toisistaan ihan perustavanlaatuisesti. Puhutaan kokonaan uusista pelikentistä, ei vain nykyisen pelin sääntöjen viilaamisesta. Entä kuka tätä työtä tekee? Perinteisestihan strategiaa haudataan jossain johtoryhmän kammioissa. Siinä on kolmas ja ehkä ratkaisevin ero. Osallistavuus. Ennakointiprosessiin otetaan mukaan laajasti koko organisaatio ja usein myös ulkopuolisia sidosryhmiä. Ja tämä liittyy suoraan 4. eroon, eli tavoitteeseen. Perinteinen suunnittelu yrittää sopeutua ennustettuun kehitykseen. Ennakoinnin päätavoite on muokata ja luoda se toivottava tulevaisuus monien mahdollisten joukosta. Rakennetaan niin sanottua valmiuskyvykkyyttä, eli kykyä toimia ihan missä tahansa tulevaisuudessa. Okei, olen vakuuttunut teoriasta. Painopiste siirtyy reagoinnista luomiseen, mutta olen edelleen vähän ymmärrälläni siitä, miten tämä tapahtuu käytännössä. Se kuulostaa niin abstraktilta. Miten tulevaisuutta voi konkreettisesti tehdä, ettei se jää vain kauniisajatukseksi? Lähteessäsi on tähän loistavia konkreettisia esimerkkejä. Eräs kokeellinen tutkimus, jonka tekivät Durante ja kumppanit, on erityisen valaiseva. He vertailivat 2 eri tapaa luoda tulevaisuuden skenaarioita. Ensimmäinen oli ennustava lähestymistapa. Se perustui nykyisten trendien ja heikkojen signaalien analysointiin ja niiden loogisen jatkamiseen tulevaisuuteen. Selvä. Eli se kuulostaa hyvin loogiselta, melkein matemaattiselta. Otetaan se, mitä tiedetään nyt, ja yritetään laskea, mihin se johtaa. Mutta eikö siinä ole se vaara, että katsotaan tulevaisuutta peruutuspeilistä? Jos kaikki perustuu nykydataan, niin miten voi koskaan keksiä jotain aidosti uutta? Juuri tuo on se kritiikki. Ja siksi heidän toinen lähestymistapansa oli kuvittelinen. Se ei lähtenyt liikkeelle nykyhetken datasta, vaan tulevaisuuden arvojen pohtimisesta. Osallistujia ei pyydetty analysoimaan trendejä, vaan heille näytettiin esimerkiksi inspiroivia videoita ja pyydettiin kuvittelemaan, millainen olisi aidosti hyvä ja toivottava tulevaisuus. Ja tässä tämä muuttuu todella kiehtovaksi. Eli toinen ryhmä teki trendianalyysiä ja toinen, arvoihin perustuvaa unelmointia. Kumpi lähestymistapa tuotti parempia tuloksia? No, se riippuu siitä, miten parempi määritellään. Mutta kokeessa kuvitteellisen lähestymistavan tuottamia skenaarioita pidettiin merkittävästi toivottavampina. Ne eivät siis olleet vain teknisiä ennusteita, vaan visioita tulevaisuudesta, jossa ihmiset aidosti haluaisivat elää. Ja toinen todella mielenkiintoinen havainto oli se, että nämä kuvitteelliset skenaariot keskittyivät paljon enemmän kollektiiviseen toimintaan, yhteisöjen, kaupunkien ja päättäjien rooliin, sen sijaan, että olisivat keskittyneet vain yksilöihin tai yrityksiin. Se avasi ajattelua laajemmalle. Tuon on valtavan tärkeä oivallus. Datapohjainen lähestymistapa saattaa antaa meille todennäköisen tulevaisuuden, mutta arvopohjainen antaa meille tavoitteeltavan tulevaisuuden. Mutta se jättää vielä ilmaan sen kysymyksen, miten tällainen visio muutetaan betoniksi ja teräkseksi. Siihen antaa vastauksen yksi kaikkein kiehtovimmista lähteistäsi. Comin ja Whiten tutkimus seurasi arkkitehtitoimistoa, joka suunnitteli Lontoon kuuluisalle Kew Gardens-puutarhalle pitkän tähtäimen kehitysstrategiaa. Heidän työssä ytimessä eivät olleetkaan laskelmat ja raportit, vaan visuaaliset artefaktit. Luonnokset, pienoismallit, piirustukset ja kartat. He tekivät tulevaisuudesta konkreettisen ja jaetun. He siis kirjaimellisesti piirsivät tulevaisuuden näkyväksi. Täsmälleen.
Ja tutkijat tunnistivat heidän työstään 4 jatkuvasti toistuvaa käytäntöä, jotka veivät prosessia eteenpäin. Ensimmäinen oli kuvittelu, eli se hetki, kun asiakkaan sanalliset toiveet ja vaatimukset käännetään ensimmäistä kertaa visuaaliseen muotoon, vaikka vain karkeaksi luonnokseksi. Siinä abstrakti muuttuu konkreettiseksi. Ja sitten alkaa varmasti armoton ideoiden testaus. Kyllä. Ja tutkijoilla oli tälle loistava termi. Testaaminen oli kuin ehdotusten taistelu. Se ei ollut mitään harmonista aivoriihtä, jossa kaikki ideat ovat hyviä. Päinvastoin. Yksi arkkitehti teki ehdotuksen, ja muiden tehtävä oli yrittää ampua se alas kritiikillä ja vastaehdotuksilla. Vain parhaat ja kestävimmät ideat selvisivät tästä taistelusta. Hetkinen, ehdotusten taistelu. Se kuulostaa aivan päinvastaiselta kuin perinteinen aivoriihi. Tässä siis nimenomaan pyritään kumoamaan ideoita, jotta vain vahvin selviää. Se on aika raakaa, mutta ymmärrän täysin, miksi se on tehokasta. Siinä karsitaan heikkoudet pois jo varhaisessa vaiheessa. Juuri niin. Se on luovaa kitkaa, ei mitään konsensushakuisuutta. Kun taistelu oli ohi ja voittaja-idea selvillä, siirryttiin 3. vaiheeseen, vakauttamiseen. Tehty päätös lukittiin ja tiimi alkoi aktiivisesti vastustaa tarpeettomia muutoksia. Tämä on elintärkeää, jotta tulevaisuuden kuva alkaa vakiintua eikä jää jatkuvan vatuloinnin kohteeksi. Rakennetaan perustukset, joihin voi luottaa. Tuonkin tunnistan niin monesta projektista, se loputon edestakaisin soutaminen, kun päätöksiä avataan yhä uudelleen. Vakauttaminen kuulostaa lääkkeeltä siihen. Mikä oli viimeinen vaihe? Viimeinen vaihe oli esineellistäminen, reefying. Siinä kaikki testatut ja vakautetut osat, rakennukset, polut, istutukset kootaan yhteen yhtenäiseksi, kokonaisvaltaiseksi suureksi kuvaksi tulevaisuudesta. Siinä vaiheessa palasista syntyy ymmärrettävä ja jaettava kokonaisuus. Tämä on todella voimakas malli. Kuvittele, testaa taistelussa, vakauta päätös ja kokoa kokonaisuus. Mutta jos mennään arkkitehtitoimiston ulkopuolelle, niin mitkä ovat yleisimpiä työkaluja tässä ennakointityössä? Muotoiluajattelun ammattilaisille tehty kysely, jonka Schwartz ja kumppanit toteuttivat, antaa tähän hyvän kuvan. 3 käytetyintä menetelmää olivat skenaariosuunnittelu, trendianalyysi ja asiantuntijahaastattelut. Ja tässä on todella kiinnostava nyanssi. Vaikka kaikki 3 olivat suosituita, juuri asiantuntijahaastattelujen koettiin edistävän projektin onnistumista kaikkein eniten. Todellako? Kaiken datan, analytiikan ja teknologian keskellä kaikkein arvokkainta on siis lopulta vain puhua fiksulle ihmiselle. Niin se näyttäisi olevan. Se korostaa, että tulevaisuus ei ole vain tekninen tai matemaattinen ongelma. Se on syvästi inhimillinen ja laadullinen, syvällinen näkemys ja dialogi ovat usein arvokkaampia kuin yksikään data-analyysi. Kone voi ekstrapoloida trendin, mutta se ei ymmärrä sen merkitystä. Hyvä on. Tämä kaikki kuulostaa valtavan antoiselta, mutta myös vaativalta prosessilta. Se vaatii kulttuurimuutoksen ja paljon työtä. Joten mikä on se lopullinen palkinto? Jos organisaatio näkee kaiken tämän vaivan, niin mikä on lopputulos? Palkinto on merkittävä ja se näkyy monella tasolla. Lähteestäsi erityisesti Ferganin mukaan organisaatiotasolla tuloksena on parempi taloudellinen suorituskyky, radikaalisti enemmän innovaatioita ja tehokkaampaa oppimista. Tämä ei tarkoita vain pieniä parannuksia olemassa olevaan, vaan se voi synnyttää täysin uusia teknologioita, palveluita ja jopa kokonaisia liiketoimintamalleja, avartumisesta ja paremmasta kyvystä ymmärtää monimutkaisia systeemejä. Kun työntekijät pääsevät mukaan luomaan tulevaisuutta, he eivät enää vain suorita heille annettuja tehtäviä. He alkavat nähdä oman työnsä osana suurempaa, muuttuvaa ja merkityksellistä kokonaisuutta. Luovuus tuntuu olevan tässä avainsana. Yksi lähteistäsi mainitsi todella leikkisiäkin tapoja kommunikoida näistä tulevaisuuden skenaarioista. Se ei selvästikään ole vain paksujen raporttien kirjoittamista. Ei todellakaan, ja se on kriittinen pointti. Jos haluat ihmisten todella sisäistävän ja innostuvan mahdollisesta tulevaisuudesta, et voi esittää sitä PowerPoint-kalvoilla. Sen täytyy tuntua joltakin. Anteeksi, mutta mun on pakko pysähtyä tähän. Käytetään tulevaisuuden kommunikointia, lauluja ja taideteoksia. Se kuulostaa, todella pehmeältä ja vähän oudolta yritysmaailmaa.
Voiko joku todella tehdä strategisen investointipäätöksen runon perusteella? Se on erinomainen ja reilu kysymys. Ei, päätöstä ei tehdä runon perusteella. Mutta runo, laulu, roolipeli tai vaikkapa tulevaisuuden esineillä sisustettu huone tekee jotain, mihin yksikään Excel-taulukko ei pysty. Se tekee abstraktista tulevaisuudesta emotionaalisesti todellisen. Se auttaa ihmisiä astumaan hetkeksi sisään siihen mahdolliseen maailmaan ja tuntemaan, miltä siellä tuntuisi elää ja työskennellä. Tavoitteena on herättää mielikuvitus ja luoda yhteinen elävä kokemus, joka sitten ohjaa niitä rationaalisempia päätöksiä. Kyse on sydämen ja mielen yhdistämisestä. Mitä tämä kaikki siis tarkoittaa sinulle, joka kuuntelet tätä? Ehkä suurin oivallus on, että tulevaisuus ei olekaan jokin kaukainen päämäärä, jota kohti me passiivisesti kuljemme. Se on materiaalia, jota me aktiivisesti muovaamme tämän päivän valinnoilla, ajatuksilla ja teoilla. Juuri niin. Painopiste siirtyy sen yhden oikean kartan etsimisestä siihen, että kehitetään kykyä navigoida missä tahansa maastossa ja jopa muokata sitä maastoa itse. Kyse on siirtymisestä ennustamisesta ja sopeutumisesta mahdollisuuksien näkemiseen ja niiden luomiseen. Jätämme sinut vielä pohtimaan yhtä ajatusta. Lähteesis käsittelevät paljon sitä, miten organisaatiot muuttavat strategioitaan ja rakenteitaan tämän ennakointityön pohjalta. Mutta yksi niistä, Fergnanin artikkeli, nostaa esiin todella mielenkiintoisen takaisinkytkennän. Voiko ennakoinnin jatkuva harjoittaminen johtaa myös organisaation identiteetin uudelleen muotoiluun? Jos jatkuvasti tutkit ja luot vaihtoehtoisia tulevaisuuksia, niin miten se lopulta muuttaa käsitystäsi siitä, kuka olet organisaationa tässä ja nyt?